Oikein paljon tervetuloa seuraamaan joulukalenterin 12. luukkua. Tänään mä unboxaan tuotteen, jonka mun on jo kauan sitten pitänyt ostaa. Eli oon kokenut, että tää tuote olisi erittäin tarpeellinen mun käyttöön, mutta nyt sitten vasta sain aikaiseksi ostaa tällaisen. Ja mennään katsomaan, että minkälainen tuote meillä on kyseessä. Luukku 12 tosiaan, ja meidän unboxattava tuote, se on tällaisessa paketissa. Ja pakko sanoa, että mulla ei oo nyt kyllä mitään hajua, mitä tästä oikein voisi tulla. Joten, ei tässä muuta, lähetään repimään meidän pakettia auki jostakin kulmasta. Täältä paljastuu laatikko. Wow. Mitä ihmettä? Tuote Kiinasta, joka on tällaisessa pahvilaatikossa vielä. Miten ihmeessä? Täällä on vielä tekstiä, kuvia ja värillinen pakkaus. Eli tosiaan popfilteri. Popfilter, leveys 10 senttiä. Ton pitäisi olla 2,5 metriä ton varren. Otan sehän niinku pöytään kiinni. Ei, 27 senttiä siis. Huppistkeikka. Nyt tuli pieni misklikki. Tällainen paketti. Professional Pop Shield. Katsotaan miten. Mulla on nyt kovat odotukset tästä. Katsotaan mitä itse paketista vielä löytyy. Sieltä näyttäisi löytyvän ihan oikea tuote. Otetaan se vielä tästä pussukas tosiaan pois. Heitään pussukka pois. Ja okei, tää vaikuttaa taipuvan hyvin. Okei, tää pyörii tästä, ruuvataan se tonne kiinni. Nytten, hyvä. Taittuu just sen verran kun kuuluukin. Ja ton saa sit johonkin mikkitelineeseen kiinni. Ja tää vaikuttaa semmoselta, että tää toimii. Tässä on kangas ja muovinen tää kehikko. Ja tää maksaa tosiaan sen 3 € plus 3 € toimituksen. Ja mennään testaamaan nyt sitten, että seuraavaksi huomataanko me jotain eroa meidän äänenlaadussa, esimerkiksi kun me sanotaan kirjain S. S-kirjaimella alkuisia sanoja. Ei kun testaamaan. Elikkä tässä on meidän mikrofoni sekä mikrofoniständi, minne me halutaan asentaa tää meidän popfilteri. Ja mä ajattelin, että mä laitan sen nyt sitten tohon kiinni. Tähän tosiaan tulee tälle puolelle, tää mikki on teille päin niin kuin väärinpäin. Joten, mitenköhän tää tulee? Elikkä tohon noin pistetään se kiinni. Tosta noin pujotetaan ja sit ruuvataan tää kiinnitysjuttu kireelle, että se myös pysyy siinä. Noin, se on kireellä. Sitten ruuvataan vähän tätä popfilteriä, se tuolta vähän löystyy. Tääkin niinku pyörii vähän niinku ympyrää. Noin. Ja sit asetetaan tää tähän eteen tällä tavalla. Ja seuraavaksi mennään sitten testaamaan jotain helppoa S-runoa ja katsotaan, että mitä, vaikuttaako tää yhtään mitään. Tosiaan, täällä sitten nyt ollaan sitten mikin ääressä popfilterin kanssa. Ja mulla on edessä tällainen runo, S-runo. Ja luetaan nyt ensin tämän popfilterin kanssa ainakin osan matkaa, ja sit seuraavaksi ilman popfilteriä. Sinä sielussa soiva sävel, sulle suussa sopiva solina, sille säteily sitova soittaa. Eli tällainen pätkä oli nyt sitten tämän popfilterin kanssa. Tän pitäis kaiken järjen mukaan auttaa tohon, että tosta S:ssä ei niin kauhea tuu. Joten katsotaan, onko toi S sit nyt tosi erilainen ilman popfilteriä. Just tämmöset puhallukset, niin tän pitäis blokata. Tässä on vielä puhallus, kun tää popfilteri tässä on kiinni. Elikkä tämmöseltä kohtalaiselta etäisyydeltä hengitetään vähän raskaammin. Ja nyt meidän äänitteet on valmiita ja mä käyn ne nopee tossa kuuntelemassa, että miltä ne kuulosti. Tosiaan, testit on nyt vedetty ja mä kuuntelin nää ja tulin siihen tulokseen, että eroa ei juurikaan huomaa. Ihan pienen eron huomasin tossa raskaassa hengityksessä. Elikkä
ihan siinä alus, kun se hengitys sun tulee kaikista raskaimmiten, siinä huomas, että toi popfilteri ehkä saattoi mahdollisesti vähän sitä suodattaa, ehkä ihan pikkusen paremman kuuloseksi. Mutta mitään suuria eroja ei tossa kumminkaan huomannut esimerkiksi tossa S-lausumisessa tai normaalissa hengityksessä. Eli ei blokannut sitä juuri yhtään. Tai ainakaan mä en sitä huomannut. Elikkä periaatteessa mä sanoisin, että ainakin toi popfilteri Blue Yetiin Kiinasta on turha. En sitten tiedä, jos olisi joku kunnon merkkinen popfilteri, toimisiko se paremmin vai onko tossa Blue Yetit sit valmiina joku juttu, joka sitä suodattaa. Mutta tällainen oli tämän päivän luukku, ja kiitos kun katsoit tän luukun tänne asti. Muista tehdä videosta ja laittaa kanavitilaukseen, jos te olisitte vielä tehnyt. Se olisi tältä kertaa. Moi moi!